Eipä hei arvoisa videon katsoja. Joo, Googlen kanssa on nyt vähän hassusti käynyt. Ja kerrotaan mitä tapahtuu. Eli järjestelin tuolla ilmaisen Googlen puolella, mitä mä tulen nyt kutsumaan sitä Gmail-tiliksi, niin mun kuviani Google Fotosissa ja Driveissa ja muitakin tiedostoja, mitä nyt Driven puolella sitten oli. Ja sen järjestelyn seurauksena niin mun levytila tuli täyteen, tämä 20 gigatavua, jonka Google mulle tarjoaa. Mutta ongelma tässä nyt on lähinnä se, että minä en tehnyt mitään sellaista, jonka olisi pitänyt kasvattaa levytilaa, vaan sen olisi pitänyt antaa sitä enemmän. Eli mä lähinnä poistin tiedostoja Google Photosista ja Driveista. Ja se, miltä se näytti, kun mä poistin Google Photosissa tiedostoja, niin, ja mä laitoin ne sinne roskakoriin, niin ikään kuin se olisi koko ajan täyttänyt sit sitä kiintolevy tai sitä tallennuskiintiötä. Eli aina kun mä poistin vaikka jonkun isomman videotiedoston, niin tallennuskiintiötä lähti sitä mukaan myöskin niin kuin käytettävistä pois, vaikka sen olisi tietenkin pitänyt toimia toisin päin. Ja sitten siinä lopulta mä ajattelin silleen, niin kuin kun mä katselin aina välillä sitä kiintiötä siinä, että oho, että onpas kummallista, kun se menee noin päin. Ja mietin siinä sitten, että kyllä se varmaan niin kuin ohi menee, että okei, että siellä on nyt joku laskentavirhe, että okei, sillä väliä. Mutta sitten naks, tulikin ilmoitus ruudun yläkulmaan tai selaimen yläkulmaan. Levytilakiintiö on täynnä, et voi enää lisätä uusia tiedostoja, kuvia tai ottaa vastaan sähköpostia. Tai tätä mä säikähdin kaikista eniten, että mä en varmaan voi ottaa sähköpostiakaan enää vastaan. Mä menin Gmailiin katsomaan sitten, niin siellä on se sama ilmoitus. No niin, no nyt ollaan sitten jumissa, että uutta sähköpostia ei tähän tiliin tule. Ja mä olen tähän tiliin periaatteessa ohjannut kaikki mun sähköpostit joka puolelta. Ja okei. No, nopea ratkaisu sitten siihen on tietenkin se, että me sitten mennään Google Oneiin, tähän hienoon uuteen Google One-ideaan, että maksat 2 euroa, niin saat 100 gigatavua levytilaa. No, mutta okei, no se on 2 euroa, että nyt vaan, että korjataan tämä ongelma sillä, mä saan sitä levytilaa sinne, ja sitten mä katkaisin tietenkin heti sen diilin, kun tämä asia on saatu ratkaistua. No, näin mä tein sitten. Ja sain sen 100 gigaa heti käytettävistä, ja sitten se viesti katosi. Ja mä poistelin, jatkoin sitten sitä työtä, mitä mä tein aikaisemminkin, että mä poistin tiedostoja, tutkin, poistin, ja sitten lopulta siirsin ne, mitä mä halusin jättää, niin mä siirsin sitten ne workspaceen, eli sinne mun rajattomaan levytilaa. Ja sitten mä otin yhteyttä Googlen tukeen, no itse asiassa Google Onein tukeen, siellä on oma tuki sille, ja kerroin tämän tilanteen. Ja se, miksi mä halusin tehdä tämän videon tästä asiasta, niin on ennen kaikkea se, että minkälaisen vastauksen mä sieltä sain. Ja nyt me mennään katsomaan ne sähköpostikeskustelut, mitä mä olen tämän tuen kanssa hyvin lyhyesti käynyt. Hyvin lyhyesti. Eli mä kerroin heille semmoisessa verkkolomakkeessa, eli mistä tässä on kyse. Ja sit mä sain sieltä yllättäen sähköpostin puolelle yhteyden. Kiitos yhteydenotosta Googleen. Otit yhteyttä liittyen virheelliseen tilan täyttymiseen. Jotta voisimme tutkia asiaa eteenpäin, vastataan kaikkiin alla oleviin kohtiin. Onko kyseessä tili? Ja sitten tässä oli, mä oon tätä nyt vähän tätä sensuroinut niin sanotusti. Onko kyseessä tili? Sitten on se minun tili. Ja ilmaantuuko ongelma eri laitteella vai kyseessä? No niin, laitteella vai kyseessä on vain tietty laite? Okei,
Mä en testannut siinä vaiheessa oikeastaan mitään laitteen tarkkaan. No tästä voitte lukea, että mitä siellä, niin kuin, mitä ne pyytää. No. Ja tässä näin minä vastasin sitten, ja tästä on taas sitten sensuroitu se, en mä tiedä miksi, koska se on vaan mun sähköposti. Kyllä kyseessä on. No niin. Kyseinen ongelma ei ilmaannut enää, koska päivitin Google Oneen. Tuolloinkin vielä tallennustilana näkyi, että olisin käyttänyt yli 20 gigatavua tallennustilaa, vaikka en ikinä ollut ylittänyt tuota minulle ilmaisena näkyvää 15 gigatavua. Minulla on noin 1,7 gigatavua Gmailissa käytössä Google-kuvissa tuohon aikaan muutamia gigoja, koska suurin osa sisällöstä oli pakattuja ilmaisen levytilan piirissä. Minulla oli myös rivessä Google-kuvien tiedostoja ajalta, kun ne vielä oli rivestä käytettävissä, eli tämä on se, mistä mä oon tehnyt kanssa videon, että rivestä pääsi hienosti myöskin Google-kuvien tiedostoihin käsiksi. Se oli mun mielestä mahtava juttu. Ja itse asiassa ilmaisella puolella niin sä pystyt myös Google Fotosista näkemään sun rivessä olevat kuvatiedostot. Se oli ihan mahtava juttu. Ne näyttivätkin vievän paljon levytilaa, mutta tätä ongelmaa ei ole aikaisemmin tullut vastaan näidenkään osalta. Minulla on itselläni muutama teoria, mistä tämä virheellinen toiminta saattaa johtua. 1. Kun poistin Google Photosissa tiedostoja, jotka olivat ajalta, milloin Photos ja Drive olivat yhtenäisiä, linkki purkautui niistä vasta nyt ja tallennustila tuli Drivessä näiden tiedostojen osalta käyttöön. Eli mä tässä tarkoitan sitä, että jos jommasta kummasta lähtee tiedosto, mikä on periaatteessa sama tiedosto, niin sit siitä jäljellä olevasta, on se sitten kummassa puolessa tahansa, on se Raivissa tai Fotosissa, niin se toinen tiedosto tulee ikään kuin sit niin kuin viemään sitä levytilaa. Se linkki siitä, että tämä on ilmaisen levytilan puolella, niin sitä ei niin kuin ole enää sitten olemassa. Kun poistan Fotosista pakattuja mediatiedostoja, ne muuttuvatkin roskakorissa ollessaan tallennustilaa kuluttaviksi. Eli tässä olisi semmoinen NS-perinteinen skriptibugi, eli sä siirrät tiedostot nyt vaikka roskakoriin, niin siellä roskakorissa niitä sitten aletaankin käsittelemään eri tavalla. Eli siinäkin kohtaa niin kun se purkautuu se ilmaisen levytilan piirissä oleva, tai siis sellaisen tilan piirissä, missä ne ei vie levytilaa, sitä NS-ilmaista levytilaakaan ne ei vie. Sitä mä tarkoitan tällä ilmaisen levytilan piirissä olevalla tekstillä. Eli roskakorissa kun ne on, niin se Googlen palvelu ei tajua sitä, että nämä on niin kuin siellä tavallaan niin kuin ilmaisessa rajattomassa levytilassa, jos näin voisi sanoa vaikeammin yhtään. Mutta sitä mä niin kuin haen. Kuvakaappaukseen kerran ottamaan, koska säikäärin, etten saa sähköpostia tililläni ja kiiruhdin aktivoimaan Google One tilauksen. Sitten sieltä tulee vastaus. Hienoa, että asia ratkesi. Ongelma saattoi johtua tästä. Tarkkaa syytä emme osaa sanoa. Jos haluat peruuttaa lisätilatilauksen, voit tehdä sen näin, bla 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 bla. Tämmöistä automaattista bla bla. No niin. Eipä se oikeastaan ratkennut, minä vastaan ja jatkan siis. Eipä se oikeastaan ratkennut. Nyt käytin purkkaviritystä, joka maksoi minulta rahaa. Oli se sitten vähän tai paljon. Ei ongelma ole korjaantunut, vaikka sain vanella asian omalta osaltani ratkaistuksi. Datani, suluissa logit, Google-tililläni on kehittäjien käytettävissä. Olisi vähintäänkin hyvä, että Google selvittäisi tämän virheen perin pohjin. Ja tällä mä haen sitä että muut käyttäjät ei niin kuin joutuisi tähän ongelmaan. Eli niille ei yksi kaksi mätkähdä niin kuin ilmoitusta, että levytila on loppunut, vaikka sä olet nimenomaan tehnyt sitä enemmän kuin sä poistat tiedostoja. No niin, jatketaan. Olkaa jatkossakin yhteydessä tämän asian osalta minuun. Ehkä voin toimittaa lisätietoja asian perinpohjaisen selvittämisen edistämiseksi. En tiedä, mitä ne olisi ollut, mutta jos sieltä joku kehittäjä olisi sitten kysellyt multa jotain tietoja, niin se voisi, ehkä mä olisin pystynyt antamaan niitä, en tiedä.
Sitten tulee Googlen viimeinen viesti tästä tämän asian johdosta. Joo. Jotta asiantuntijatiimi voisi asiaa tutkia eteenpäin, he tarvitsevat kuvakaappauksen, jota pyysimme ensimmäisessä viestissä. Muussa tapauksessa asiaa ei voida tutkia pidemmälle enää tässä vaiheessa. Jos haluat peruuttaa ostamasi tilauksen, kerro se meille. Voimme yrittää saada sinulle hyvityksen tilanteen vuoksi. No, okei, okay, mutta siis tää nyt niinku... siis... Ne nyt niinku ihan oikeesti... Eikö siellä ole niinku järjestelmälokeja, josta ne pystyisi selvittämään, varsinkin ennen ostotapahtumia, kun raha liikkuu, niin minkälainen se käyttäjätili on ollut ennen sitä ostotapahtumaa. Kyllähän siellä pitää olla joku tämmöinen niinku, fallback, että mistä ne pystyy mennä katsomaan, niinku just jotain syitä johonkin. Kyllä pitäisi olla, niinku, jos järjestelmä... Niinku, mutta joo. Ja mä en sit tiedä, että minkä tason tukihenkilö tämä, oliko se nyt Gabriel? Katsotaan, onko se hän Gabriel? Gabriel. Joo, Gabriel. Gabriel, Google One Team. Niin tota, onks hän sit niinku miten tekninen henkilö? Mutta tota, tää nyt on aika hurjaa siinä mielessä, että niitä nyt ei niinku... Ei taida edes kiinnostaa tutkia tätä asiaa, vaikka siellä saattaa nyt olla aikamoinen pommi odottamassa. Että tota, nyt kun, varsinkin siinä vaiheessa sitten, kun kuvat alkaa viemään levytilaa, niin tota, jengi rupeaa poistelemaan niitä. Ja sitten kun ne on poistanut muutama sata kuvaa, niin tämä... levytila täyttyy ihan vaan sen takia, koska se poistaa niitä. Ja nyt siihen pystyttäisiin puuttumaan ehkä niiden logien ansiosta, mitä niin kuin siellä minunkin tililläni tällä hetkellä varmaan jossain makaa. Mutta kiinnostusta ei näytä olevan. Kiinnostusta ei näytä olevan. Se on ehkä niin kuin se järkyttävin juttu tässä tota koko jutussa. Jos, no niin, tässä on, jos tulevaisuudessa ilmaantuu ongelmia tilan virheellisen näkymisen kanssa Google Kuvat-sovelluksessa, suosittelemme seuraavaa ongelman korjausaskelta. Vaihda Google Kuvat -asetuksessa korkealaatuista alkuperäiseen lataa kuva. Poista valokuva. Valaa Google Kuvien asetuksia ja vaihda takaisin korkealaatuisiksi. Eli tässä kohtaa se tavallaan niin kuin pakkaa sit siellä olemassa olevat kuvat. Mut tota... Ja sitten se on, huomaathan, että vaikka tallennustila loppuisi tai näkyisi virheellisesti, tiedostot ja kuvat säilyvät tililläsi, vaikka tilaa ei olisi sillä hetkellä. No tässähän ei ole kyse siitä, että tota, mä säikähdäisin sitä, että sieltä häipyy jotain. Mähän säikähdin sitä, että mä en saa sähköposteja mun sähköpostitilillä. Koska se kuota on täynnä, niin se on täynnä. Ja nyt niinku... No, okei, okay, se nyt, tää nyt on korjaantunut mun osalta. Ensinnäkin niin kuin, mun Google Fotosissa ei ole periaatteessa mitään muuta enää kuin bloggerin kuvat, ja nekin on arkistoitu. Ja Google Driveissa ei ole itse asiassa mitään, paitsi muutamien tota, lisäosien tallennuksia, mitkä on ihan muutamia kilotavoja. Et oikeastaan ainut, mikä mulla nyt vielä tuolla levytilalla, niin on Gmail. Sinne menee noin 2 gigaa tällä hetkellä. Ja mulla on noin 20 gigatavua. Et mä laitoin tänne kai, että mulla on 15 gigatavua. Joo, ilmaisena näkyy 15 gigatavua. Mut mulla ilmeisesti on. Tää olisin käyttänyt yli 20. Mut mulla pitäisi olla siellä noin 20 gigaa, koska... Erilaisia bonuksia on tullut vuosien varrella ja jotkut oli pysyviäkin sitten, niin tota, sit se on noussut. Mutta joo, tämmönen niinku, tää on aika hurjaa, että Google päätti niinku vastata tällä tavalla.
Että ei he nyt oikein jatka tätä tutkintaa, vaikka voisivat, ihan varmasti voisivat. Jos se on noin herkästi niin kuin tavallaan, niin kuin, että jos virhe tulee, niin siellä ei ole mitään lokeja. Siis miksi on suunniteltu sillä tavalla? Kuitenkin tuommoinen järjestelmä, mitä käyttää, niin sanottiin, että miljoonat tai miljardit ihmiset. Niin joo, nyt ollaan jännän äärellä sitten, kun se pommi alkaa, kun Google Fotosista tulee sitten sellainen, että siellä ei voi enää ilmaiseksi pitää niitä tiedostoja tai kuvia ja videoita. Niin. Sitten alkaakin hauskat hetket. Mutta joo, ei mulla ollut nyt sen ihmeempää, että tällaisessa joskus on, ja Googlen kanssa, niin ensinnäkin se, että mä pääsen Googlen kanssa sähköpostiyhteyteen, niin on jo melkoinen suoritus sinänsä, mutta se, että tämä asia niin kuin ei heidän osaltaan mene enää mihinkään jatkotutkimuksiin, niin on kyllä melkoinen pommi sekin. Joo, no seuraaviin videoihin sitten jossakin vaiheessa. Mä ensin sanoa jostain syystä uutisiin, mutta niin, olisiko sellaisiakin tulossa? Täältä.